Hei, ajoneuvojen ilmastointiasentajan pätevyys KUA on niin sanottuun F-kaasuasetukseen perustuva minimivaatimus, jota edellytetään henkilöltä, joka käsittelee kylmäaineita, eli esimerkiksi talteenottaa kylmäaineita purettavasta autosta tai tekee kylmäainehuoltoja vianetsinnän, korjaustöiden tai määräaikaisten huoltojen yhteydessä. Auton määräaikaishuollon yhteydessä tehtävässä kylmäainepiirin tehotestissä KUA-pätevyyttä ei tarvita, jos testi tehdään lämpötilojen ja diagnostiikan ohjainlaiteparametrien avulla. Jos tehotestissä käytetään huoltoliittimiin liitettäviä painemittareita tai huoltolaitteen painemittareita, niin silloin KUA-pätevyys vaaditaan. Tukesin hyväksymät kylmäalan asentajien pätevyyskokeiden järjestäjät ovat omissa toimilupahakemuksissaan määritelleet koulutusprosessin toteuttamistavan. Ajoneuvoalan pätevyyskokeiden järjestäjät ovat pääsääntöisesti yhdistäneet KUA-pätevyyskokeen osaksi laajempaa ilmastoinnin ja lämmönhallinnan koulutusta, koska ajoneuvoalalla määräaikaisia kylmäainehuoltoja tehdään verrattain vähän. Käytännössä kylmäaineita käsitellään pääasiassa muiden korjaustaiden yhteydessä tai vianhaussa, kun asiakas tai määräaikaishuoltoa suorittava mekaanikko on huomannut ilmastoinnin toimimattomuuden tai heikentyneen jäähdytystehon. Prodiags ajoneuvojen ilmastointiasentajan pätevyyskoe muodostuu kahdesta osasta, ajoneuvojen ilmastointi ja kylmäaineiden käsittely. Molemmissa testin jaksoissa on 18 kysymystä. Oppimisen ja käytännön töiden kannalta kyse on hieman muna vai kana -ilmiöstä. Kylmäaineiden käsittelyyn tarvitaan KUA-pätevyys, mutta tarve käsitellä kylmäaineita syntyy pääosin Vianhaun tuloksena. Vianhaussa on taas tunnettava järjestelmän toimintaperiaate kokonaisuutena, myös sähköisen ohjauksen ja lämmönhallinnan osalta jotka ei kuulu varsinaisiin KUA pätevyysvaatimuksiin. Koettilaisuuden lähestyessä on inhimillistä, että haluat kerrata nimenomaan KUA-kokeessa testattavia asioita. Seuraavassa tippejä kokeen eri osa-alueisiin. Termodynamiikka. Tässä osassa testataan, kuinka ymmärrät olomuodon muutoksen lainalaisuudet lämmön sitoutumisen ja vapautumisen näkökulmasta sekä paineen lämpötilan ja tilavuuden keskinäiset riippuvuussuhteet suljetussa järjestelmässä. Käy huolellisesti läpi opiskelujakso, lämpöopin perusteet, yhdessä tulostettavan työkirjan ja harjoituskysymysten avulla. Ajoneuvoilmastoinnin perusteet. Tässä osassa testataan, kuinka tunnet ajoneuvoilmastoinnin perusteet kylmätekniikan osalta. Kyse on termodynamiikan soveltamisesta autossa. Käy huolellisesti läpi opiskelujakson ilmastoinnin perusteet kohdat, viilentämisen perusperiaate ja kylmäainejärjestelmät. Käytä aikaa tulostettavan työkirjan sivuihin 6.11. Ajoneuvojen kylmäaineet. Tässä osassa testataan, kuinka tunnet kylmäaineiden käyttäytymisen ja kylmäaineiden ympäristö sekä terveysvaikutukset. Käy huolellisesti läpi jakson ilmastoinnin perusteet kohta kylmä- ja voiteluaineet, sekä jakso kylmäaine R1234YF. Käy läpi myös materiaaliosasta löytyvät käyttöturvallisuustiedotteet. Perustiedot asetuksista. Tässä osassa testataan kuinka tunnet F-kaasuasetuksen autoalaa koskevilta osin. Jaksosta F-kaasuasetus löytyy oleellisimmat kohdat asetuksesta, niillä pärjäät. Tässä osassa testataan miten ymmärrät kylmäaineen talteenottamisen ja perusteet sen tekemiseksi oikein. Ja että ymmärrät millä edellytyksillä kylmäaine voidaan suodattaa uudelleen käytettäväksi ja miten saastunut kylmäaine tunnistetaan ja käsitellään. Näitä käsitellään jaksoissa huolto ja korjaus sekä jaksossa huoltolaite, kylmäaineiden käsittely ja varastointi. Tässä osassa testataan, miten tunnet kylmäaineiden myynnin rajoitteet sekä säilytyksen ja varastoinnin vaatimukset. Myyntiehtojen ja pakkausten vaatimukset käsitellään osassa F-kaasuasetus. Kylmäaineiden säilytyksen, varastoinnin ja hävittämisen ohjeet löytyvät kylmäaineiden käyttöturvallisuustiedotteista. Huoltolaitteen käyttö. Tässä osassa testataan kuinka ymmärrät kylmäainehuollon työprosessin eri vaiheet. Kylmäaineen talteenottovaihe testataan omassa osassaan, ja tässä keskitytään kylmäainehuollon muihin työvaiheisiin sekä huoltolaitteen käyttökunnon ylläpitämiseen. Näitä käsitellään jaksoissa huolto ja korjaus sekä jaksossa huoltolaite. Talteenottolaitteiston toimintaperiaate tässä osassa testataan öljynerotuksen, kylmäaineen suodatuksen ja alipaineistuksen toimintaperiaatetta huoltolaitteessa, sekä huoltolaitteen huolto- ja tarkastuskohteiden ymmärtämistä. Näitä käsitellään jaksossa huoltolaite. Kertaa huolellisesti käytännön harjoituksessa tekemäsi muistiinpanot, sekä lue huolellisesti huoltolaitteesi käyttöohje. Koe ei ole ylivoimaisen vaikea, kunhan et jätä valmistautumista ihan viime tippaan. Suurimmassa osassa kysymyksiä on valittavissa vain yksi vastausvaihtoehto, mutta mukana on myös joitakin monivalintakysymyksiä. Lue kysymykset huolellisesti. Jos koe kuitenkin epäonnistuu ensimmäisellä yrityksellä, niin älä luovuta. Pyydä kokeen vastaanottajalta vinkkejä mihin asioihin sinun pitäisi ennen uusintaa paremmin valmistautua. Onnea kokeeseen!